No niin, morjesta vaan teille kaikille. Se on Valletsi täällä. Ja tänään mä avaan vähän laatikoita. Tarkoituksena olisi avata 15 näitä operaation maastopallo eli Wildfire-keissejä. Ja mä huomaan, että tää lagaa aika paljon, mutta se haittaa nyt mua, koska mä haluan saada vaan tällaisen pienen videon. Joten avataan eka keissi. Täältä voi siis tulla vähän tällaista kaikkea tavaraa. Elikkä niin PP Bison valovyöhyke, tuplaverkko kaartelli, Mac-10, Lapis Lazuli, SSD 08, Necrotos, T9, Jamva, USB ja Mini-Johdin, Famas Valenssi, 57 ja niin edespäin. Te osaatte varmaan lukea niitä. Meidän tavoitteena olisi saada edes yksi näitä pinkkejä tai punaisia tai joku. Avataan ensimmäinen keissi. Sieltähän tulisi eka mitä näistä tulee. Mikä on tossa. Joten ollaan kai tyytyväisiä tähän. Okei, ei ole siinä. Vaikka kuitenkin on 2 euroa pakkia. 2,5. Seuraava keissi. Siinä meni pinkki ohi. Ja tuli uspi. Okei. Ei mene hyvin ainakaan alku. Mut mitäs tässä? 13 keissiä vielä jäljellä. Siinä meni taas pinkkejä ohi. Ei voinut tulla sitten tuota 57 ja toinen tällainen valomöyhke. Saatiin ees SSG, sitä mä käytän sentään jonkun verran, mut ois nyt ollut parempi ihan tervetullut. Joten rippes. Avataan taas yksi. Saatiin Valenssi. Se on 20 senttiä, jos sitäkään. Mut ensimmäinen liila siinä. Seuraava. Jännitetään. Stat Track olisi kelvannut. Ei tullut Mac-10. Ja tää on huonolla flowilla. Aika huono flow vielä. Sitten seuraavaa boksia. Mä en oo edes laskenut kuinka monen boksi tää on, niin... Jambia, tätä mulla ei vielä ollu. Varmaan teen tässä videossa vielä trade contract, jos tulisi edes jotain. 1 viiva lisää. Niin. Katsotaan. Katsotaan sitten kohta. Blokki. Täällä on mun mielestä jotain arvoakin. Ei se näy 2,5 euroa. Mutta hieno ase. Siinä meni se AK. Wow, mä olisin niin halunnut sen. Koska toi on mun mielestä tosi hieno. Ja älkää kysykö tuota mun ränkkiä, se on oikeesti ihan hirveä ränkki. No. Ei lisää SSGitä. Ei tuu mitään hyvää. Se on 5 avainta jäljellä. Lisää SSGitä. Mikä tää SSG-hulutus on oikein? Järjettömästi SSGitä. Se oli jo 3. SSG. 4 avainta jäljellä. Ja Tech 9. Ei tuu mitään hyvää tässä case openingissa. Ja lisää Mac-10. Ei mitään hyvää. 2 avainta jäljellä. Lisää glokkeja. Ei haittaa yhtään. Viimeinen avain. Nyt tuu ees pinkki. Tai ees liila vaikka. Tule liila. Siinä meni liila ohi. Pysähdy! Yes! Saatiin ees jotain. Tää on todella hieno.
riittää mulle aivan täydellisesti. Siis, tää on todella hyvä. Saatiin se mun tavoite, eli ees liila, joten pakea. Katsotaan paljonko sillä oli arvoa. Se oli 3 euroa. Ei haittaa mitään. Katsotaan saaks mä näistä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, just tasan 10. Mut itse asiassa mä otan näitä huonompia. Näitä muutaman siihen, niin mä saan säästettyä jonkunlaista paremmista skinistä. Vaikka noita meneekin sitten niinku... valitse vaihdettavaksi. Paitsi toi, joka siinä on huonompi floatti. Sitten vaikkapa... Mitäs mä laitan tämä? Nämä molemmat tänne. Tuollainen. Toinen noita. Ei otetaan tää takas. Perustarjous tää siihen tilalle. Sitten ne laitetaan vielä tollanen. Ja vaikka toi Glocki, koska mä sain niitä Legioonia. Ja mitäs laitettais vielä? Tämä, mä en käytä tätä. Ja jatka. Allekirjoitus tähän. Bless. Good. Lähetesopimus. Sinne meni syöpäjorikki. Monista varmaan ihan kumminkin jonkun jorikista sitä sarjaa. Noniin. Vamas koneesi. Ei se mitään, tää on hieno asia. Ei siinä mitään. Mun mielestä on hieno. Ainakin kun vertaa tähän mikä mulla siinä on. Tää on ihan hirveä. No mutta mä laitan nää nyt käyttöön. Ja paljonkohan tällä Glockilla niitä on arvoa. Ei paljon. Ei se mitään. Otetaan Glocki käyttöön. Mac 10 käyttöön. Scoutti käyttöön. Pistooli käyttöön. Ja niin. Se alkaa olla sitten tässä. Tuli aika paljon tappiota. Ei se haittaa mua yhtään. Mulla on revolveri käytössä. Missäs täällä on? Dessu. Tossa. Noin. Ja niin. Tää case openingi meni vähän perseelleen, jos kehtaa sanoa. Ja niin. Noin. Joo, mä päätin avaa vielä 2 keisiä lisää, koska mulle jäi 750 malttia. Niin, mä nyt päätin ottaa sitten tällaiset keisit. Gamma keissi ja Winter Offensive. Gamma keissi on about 50 tällä hetkellä ja Winter Offensive 96, mitä mä ostin. Niin, avataankaan Gamma keissi, koska tää on uudempi keissi. Täältä voi nyt tulla kaikkea tällaista harvinainen erikoisesine. Pyritään saamaan ees liila. Pinkki ei tarvi olla edes liilo. Se olisi hyvä. Siinä meni liiloi. Snapback liiloi. Oh! Snapback R8. Paljon kattan hintoa. Snapback R8 revolveri. Tää on hieno jopa. Paljon tää maksaa? Jos täällä on arvoa, niin mä oon ihan koska mun ei pitänyt ostaa tätä keissiä. Ei ihan profitti. Ei ihan melkein profitti. Jette on vanha keissi tuolla. Täältä tulis harvinainen erikoisesine. Ei mitään hyvää. Ihan syöpää. Ei haittaa mitään. Noniin. Joten nyt tähän video on viimein loppu. Otetaan revolveri käyttöön. Joo.